Moro, mä oon Mallahti ja tässä on mun totuudenmukaiset ja ehdottoman oikeat mielipiteet julkisen rahan hassaamisesta. Eilen tuli Hesarissa tämmönen uutinen, jossa kerrottiin, että muutaman EU-kaupungin koalitio oli hakenut EU-rahoitusta noin 400 000 euroa, ja sillä rahalla oli tarkoitus järjestää urheilutapahtumia maahanmuuttajatausta sille nuorille kotoutumisen ja kotouttamisen helpottamiseksi ja tutkia sitten tätä, tätä mekanismia. Ja, ja tuota, näin tehtiin, ja niin kuin hyvin tyypillistä, niin, niin tuota, kun tehdään muiden rahoilla juttuja, Tämmöisiä niin sanottuja koordinaatiohankkeita tai projekteja, niin, niin tuota, perseelle menee. Ja niin meni tämäkin. Toki niin hankkeen ajatus oli tosi kaunis auttaa taas tosiaan nuoria kotoutuun urheilun ja liikunnan kautta ja siinä ei mun mielestä ole sinällään mitään, mitään tuota, erikoista. Mutta kun tämä raha annetaan julkiselle sektorille ja Koko toiminta käytännössä koostuu siitä, että juostaan ympäri näitä koalition kaupunkeja ympäri Eurooppaa järjestämässä seminaareja ja koordinoijan ja värkätään ja vihellellään. Niin kuinka sitten kävikään? Tästä rahasta suuri osa menee just näihin seminaarimatkoihin, projektityöntekijöiden palkkoihin, kaikkeen ylimääräiseen hallinnointiin ja tähän itse. Itse liikunnan järjestämiseen jää jokaisella kaupungilla vaan muutama tuhatta euroa. Siis neljästä saasta tuhannesta eu veronmaksajan eurosta vaan muutama tuhat euroa meni siihen, mihin tämä raha oli alun perin tarkoitettu, eli liikuntapalveluiden järjestämiseen kotoutuville nuorille. Tätä hanketta on nyt takana yksi vuosi, ja mitään muuta ei ole saatu aikaiseksi kuin se, että kaikki projektiraha on käytetty, ja on järjestetty yksi juoksutapahtuma, yksi liikuntatapahtuma 400 000 eurolla. Ja sekin liikuntatapahtuma pultattiin toisen liikuntatapahtuman, isomman liikuntatapahtuman kylkeen. Ja sinne ilmestyi sitten loppujen lopuksi 60 ihmistä, josta niistäkään kaikki ei edes maksanut sitä omaa lippua, vaan niitä jaettiin yhteistyökumppaneille ilmaislippuja. Ja, ja silti niin turnout oli näin hemmetin huono. Ja tämä jotenkin, en mä tiedä, jotenkin niinku surettaa hirveästi, kun aina kun nää juttelet, tai siis aina kun minä juttelen julkisen sektorin työntekijän kanssa, tai kolmannen sektorin työntekijän kanssa, niin poikkeuksetta luottamuksella mulle kerrotaan, että näitä teidän rahoja haasketaan aivan vittu käsittämättömiin juttuihin. Että eihän tuolla niinku, että tuolla niin vähän mitään vaikuttavaa työtä, varsinkaan kolmannella sektorilla. Mutta sitten kun näiden työntekijöiden oma hyvinvointi, oma henkilökohtainen talous on riippuvaisia näistä projekteista, niin ei heillä nyt ole ihan kauheita insentiiviä lähteä potkia aisa yli ja kertoa julkisuuteen, että hei, tiettäkö, että ne rahat, mitkä te maksoitte mulle, niin ne meni ihan täysin kankkulan kaivoon, että lopettakaa niiden rahojen maksaminen tälle mun edustamalle organisaatiolle ja myös mulle. Koska a, niillä menee duunit ja b, niitä ei enää palkata koskaan yhtään mihinkään. Ja tämä on avan niin aivan uskomattoman iso insentiiviongelma, että ne ihmiset, jotka hyötyy tehottomuudesta ja näkee sitä tietenkin koko ajan omassa työssään, niillä ei ole minkäänlaista insentiiviä ilmoittaa siitä tehottomuudesta, koska he itse kärsivät siitä sitten eniten. Ja tätä tehottomuutta kuvaa hienosti tämä hankkeen projektisuunnittelija Marianna Suonpään kommentti, että ei ole tapahtumia järjestetty enempää, koska suuri osa ensimmäisestä vuodesta on mennyt muun muassa yhteistyökumppaneiden etsimiseen ja tulevien tapahtumien koordinointiin ja suunnitteluun. Koordinointi ja suunnittelu on trigger-sanoja sille, että ei ole oikeastaan tehty kauheasti yhtään mitään. Mä ymmärrän, että, että aina hallinnossa täytyy koordinoida jotain ja täytyy suunnitella jotain, jotta saahan tehtyä asianmukaisesti, mutta jos sun suurin osa sun ajasta menee koordinointia suunnitteluun, niin näet asioita silloin väärin. Se on ihan saatana fakta oikeasti. Ja seuraava asia on sitten raportointi. Tässä projektissa raportoitiin Bulgaria, jossa sitten kerättiin tämän projektin tietoja ja liikunnan, tietoja liikunnan roolista kotouttamisessa ja whatnot. Ja jälleen kerran, valtaosa työstä on suunnittelua, seminaareja, selvityksiä, raportteja. Jälleen kerran, jos sun ajasta suuri osa menee suunnitteluun, seminaareihin, koordinointiin, selvityksiin, raportteihin, niin näet, teet jotakin väärin, tai sitten se, joka antoi sulle rahaa, ei ole aivan täysin ymmärtänyt, että mitä niillä rahoilla oikeastaan edes halutaan saavuttaa. Ja siitä mä oon niin samaa mieltä, että ei näitä, sinällään siis näitä projektityöntekijöitä on ihan turha syyllistä, varsinkaan maahanmuuttaja nuori on tästä asiasta turha vaan nämä ongelmat on hemmetin paljon syvemmällä meidän äh, niin kuin hallinto yleisesti ottaen. Meillä Suomessa on niin veikkausrahoitusta, jolla käytännössä koko kansalaisjärjestösektori ruokitaan ja myös iso osa, iso osa julkisen sektorin palveluista tuotetaan. Niissä on ihan samat ongelmat niissä rahoissa kuin näissä, mitkä tulee EUn kautta. EUn kautta tuleva rahoitus on vaan isompi himmeli. Ja tavallaan nämä, nämä tämmöiset erilaiset rahoituksen muodot, nämä on luonut semmoisen valtavan niin kannustin ongelman myös siihen, että julkisella sektorilla ja varsinkin kolmannella sektorilla niin ei välttämättä hirveän paljon, tai onhan sillä nyt asiantuntevia tyyppejä, en mä nyt sitä sano, mutta se, että, että siellä on myös hirveä iso etu, varsinkin kolmannella sektorilla työllistymisen suhteen, on hirveä iso etu, että nämä osaat täyttää näitä hakemuksia erilaisiin äh, tuota, hallintohimmeleihin, jotka sitten jakaa tätä rahaa. Se on niin että nämä osaat tehdä ne hakemukset semmoiseksi, että niissä on ne kaikki olennaiset sanat, joita sitten näiden hakemuksen käsittelijät, virkamiehistö, ajattelee, että no näpä, että nyt kun me kirjoitetaan raportteja, selvityksiä ja koordinoidaan ja suunnitellaan ja organisoidaan, niin tämä on nyt niin kuin hyvä juttu. Ja sitten ei kuitenkaan ole semmoisia kunnon mittareita sille, että mitä oikeastaan saatiin aikaiseksi, missä onnistuttiin ja näinkin 400 000 euroa, mikä tähän keissiin liittyy, niin ne on nyt siellä Kankkulan kaivossa, eikä niitä saa sieltä enää ikinä takaisin. Oispa joku sanonut mulle, että nyt on 400 tonnia tässä tiskissä. Ää, nyt sulla on mahdollisuus ää, hakea tämmöistä valtavaa rahasummaa ja sun homma on järjestää tausta sille nuorille liikuntaharrastusta. Niin mitä mä oisin tehnyt? Oisinko mä koordinoinut ja suunnitellut hirveästi? No varmaan jonkin verran, mutta kyllä mä oisin mennyt Mä olisin ruvennut kiertämään vastaanottokeskuksia, paikkoja, missä nuoret liikkuu. Olisin pitänyt päivystystä siellä, äh, antanut ihmisille tämmöisen sateenkaaren viuhkan äh, tota, erilaisia harrastuksia, että, että, nyt tällä kentällä harrastetaan tällä ja tällä on tämmöistä, tällä kentällä tällä ja tämmöistä ja tämmöistä, tässä urheiluhallissa on tämmöisiä ja tämmöisiä vuoroja. Äh, Puuttuuko teiltä esimerkiksi joku sulkapallomailla, tai onko sulla lenkkitossuja? No niin, Tuossa on rahaa, saat sieltä urheiluhallilta lainaksi sulkapallomailla, menkää pelaamaan. Tai sitten ruvennut organisoimaan jonkinlaista vapaaehtoisten kollektiivia, jossa suomalaiset, kantasuomalaiset ja maahanmuuttajanuoret kohtaa toisensa ja voidaan järjestää vaikka jalkapallo pelit joka viikko johonkin tiettyyn kelloaikaan tiettynä päivänä jossain tietyllä kentällä. Siis aivan niin kuin me tehtiin mun omassa lapsuessa. Ei silloin ollut mitään projekteja, jossa kaupungin, no varmaan oli, mutta siis me soitettiin kavereille, että mennäänkö tänään pelaamaan jalkapalloa tai pesäpalloa tai kaukalopalloa tai jääkiekkoa tai mitä tahansa. Ja sitten kaikki otti kaksi tyyppiä, jolle ne soitti ja puolen tunnin päästä tavattiin kentällä ja pelattiin sillä porukalla, joka sinne oli sattunut tulemaan. En mä tiedä, että miksi tästä täytyy niin julkisella sektorilla tehdä ne helvetin vaikeita, että palkataan hirveä määrä projektikoordinaattoreita ko järjestään asiaa, jonka oikeasti vittu kymmenen vuotiaat pystyy tekemään omilla kännyköillä. Tämä on niin aivan käsittämätön homma. No sitten tietenkin Täällä ensi vuonna Vantaa aikoo sitten tehdä näköistä muutakin hommaa. On yökorista ja talviliikuntavälineiden lainamo. Tämä lainamo itse asiassa on mun mielestä hemmetin hyvä ajatus, koska monilla äh, köyhemmillä ei ole ei tota, liikuntavälineitä, joten on ihan hyvä, että niitä sitten mahdollisesti pystyy lainaamaan. Tämäkin tietenkin voitaisiin tehdä yksityisiin niin kansalaisyhteiskunnan äh, resursseihin, mutta koska Suomessa kansalaisyhteiskunta on tapettu julkisella rahoituksella, niin vähän heikkoa. Ja sitten on luvassa tämmöinen video, jossa neuvotaan oikeanlaista talvipukeutumista maahanmuuttajille. Pukeutuminen vuoden aikojen mukaan voi olla vieras asia ulkomaalaiselle. Video opastaa muun muassa kerros pukeutumista kertoo suonpää. Ja tämä on hyvä asia. Tämä on hyvä idea. Ei siinä mitään. Mutta mapa esitän nyt Vantaan kaupungille tarjouksen. Mä en tiedä montako projektikoordinaattoria ja erilaista suunnittelijaa on tekemässä näitä videoita. Mutta tehän niin. Laitatte mulle tonnin. No ei, sanota 500 euroa per video kouraa. Niin mä teen teille semmoset selkokieliset englanniksi puhutut videot, jossa mä kerron, että miten kannattaa mihinkin äh, säähän ja mihinkin lämpötilaan pukeutua. Ei tarvitse käyttää satoja tuhansia, ei tarvitse käyttää edes kymmeniä tuhansia. Tehdään vaikka, tehdään vaikka viisi videota tai kymmenen videota. koordinoija ja suunnitellaan vähän. Mä lupaan, että puolen tunnin kokouksella me saadaan semmonen... Äh, roadmappi meille, että mä pystyn tekemään teille, sanotaan, no mä teen tuossa joululomilla ne. Mä teen ne tuossa joululomilla sitten. Ei muuta kuin ringaling, te löydätte netistä mun, mun, yhteystiedot, mutta ei käytetä tämmöiseen juttuun kymmeniä tai satoja tuhansia euroja veronmaksajan rahaa, joo. Koska nämä on aika no kenelle tahansa suomalaiselle. No, se siitä ränttäämisestä, mutta Näitä asioita pitäisi tuoda enemmän julki, koska meillä menee miljoonia, kymmeniä miljoonia, kenties satoja miljoonia vuosittain. Varmasti menee EU-tasolla satoja miljoonia tämmöiseen niin hömpötykseen. Ja sitten meillä on hirveä määrä ihmisiä, jotka ikävä kyllä tekee koko uransa tämmöisessä koordinaattorihommissa, joista ei sitten loppujen lopuksi ole hyötyä kenellekään muulle kuin niille tekijöille itselleen. Me voidaan... Tehostaa meidän julkisen sektorin ja kansalaisyhteiskunnan toimintaa, mutta siihen täytyy olla jonkinlaista valmiutta. Valmius leikata niitä menoja, joita me tällä hetkellä kaivetaan suoraan kankkulan kaivaan. Mutta se siitä. Me palataan ensi kerralla asiaan. Se on moro! moro.